Moikka ja tervetuloa Ranteessa kanavalle. Tänään ei ole luvassa kellovideota, vaan tänään käsitellään kameroita. Sillä tämä kamera, mä oon päässyt tällä kameralla kuvannut kaikki tämän kanavan videot tähän asti. Tämä on EOS 650D Canon ja tämä on perus peili, järkkäri, kroppikennon kamera. Tämä on palvelu mua hyvin. Mun mielestä mä oon saanut tälle kanavalle ihan nättiä B-rollia, nättiä valokuvia tuonne Instagramin puolelle. Ja tämä on ollut mukava käyttää. Mutta tämä alkaa olla aika vanha. Tämän ikä, tämä on julkaistu 2012, eli yli 10 vuotta siitä julkaisusta, ja se alkaa näkyä tämän kameran spekseissä. Tämä on muutenkin tämmöinen tavallaan entry level kroppikamera. Täältä ei löydy IBistä, täältä ei löydy 4K-videokuvaa, ei löydy minkäänlaisia hidastustiloja, 60-120 freimiä. Eli nykymittapuulla on aika paljon rajoitteita verrattuna nykykameroihin. Vaikka tällä edelleen mun mielestä on saanut ihan nettiä kuvaa, niin etenkin kun haluaa kehittyä kuvauksessa ja videon tuotannossa, valokuvauksessa, niin tässä alkaa olla tiettyjä puutteita, rajoitteita, mitkä ehkä sitten vie vähän sitä motivaatiota kehittymisen osalta. Mä oon tosiaan miettinyt tämän kameran päivittämistä ainakin 2 vuoden ajan. Mä oon käynyt läpi hirveän määrän kamera-arvosteluja, käyttökokemuksia kameroista, että mikä voisi olla mulle sopiva. Ja käynyt liikkeessä kokeilemassa, ja ei oikein löytynyt sitä semmoista justiin sopivaa mulle. Mulla on ollut todella monia vaihtoehtoja, mitä mä oon ollut lähelle ostaa. Eka mä ajattelin, että mä pärjään ihan edullisella Sonin CV10, tämmöisen kroppikennon blokkaajan kameralla, mikä varmaan ajaisi kyllä asiansa, mutta se tuntui sitten vähän liikkeessä pieneltä heiveröiseltä. Kävi myös mielessä Fujin kroppikennon kameroita, vaikutti tosi pätevältä, mutta joku niin se jäi sitten kuitenkin mietityttämään. Samaten oli Canonin R7, se tuntui todella lähellä semmoiselta, mikä olisi ollut itselle passeli, plus olisi ollut tuttu merkki, koska tämä on jo Canoni. Kävi myös Panasonicin S5 mielessä, mutta siinä se autofokus pikkusen epäilytti. Ja oli todella vaikea tehdä päätöstä, minkä kameran mä haluan. Mutta sitten nyt tammikuussa julkaistiin uusi kameramalli, niin mä tiesin saman tien, kun mä näin ekat videot, arvostelut, että autofokus on laadukas, niin mä tiesin, että tämä on se kamera, tämän mä haluan. Ja nyt päästään unboxaamaan se uusi kamera. Tsekataan, mikä se on. Ja hei, tähän väliin pieni välihuomautus. Eli tuolla ylällä äsken kävi kaupallinen yhteistyömerkintä, niin tosiaan kun mä päätin, että mä haluan tämän kameran hankkia, niin mä olin itse yhteydessä Panasonickiin ja kerron, että mua kiinnostaa tämä kamera, kysyin aikatauluja, milloin on tulossa markkinoille. Mä kerron myös, että mua kiinnostaa sitä tästä esittelyvideo, miten tämä kamera toimii meille tavallisille sisällöntuottajille, eli meille parjatulle influenssereille. Ei millekään ammattimaisille videokuvaajille, valokuvaajille, vaan meille tavallisille tubettajille, somettajille, TikTokkaille, mitä kaikkea nyt tässä tulee tehtyä, kellovideota. Ja he tuntui kiinnostuvan asiasta. Mä sain varsin hyvän tarjouksen tästä. Edelleen mielestäni maksoin kuitenkin itteni kipeäksi. Mun kamerabudjetti ylittyi todella paljon siitä, mihin mä alun perin mietin kameralle. Mutta mä luulin, että mä sain semmoisen kameran, mikä nyt palvelee mua todella todella pitkään. Ja he eivät Panasonic ei ota mitään kantaa, mitä mä tuun sanomaan tällä videolla. Ne ei esikatsele näitä. Tämä on täysin muomaa sisältöä, mutta tiedoksi kuitenkin, että tämmöinen taustatarina täällä on takana. Nyt mennään sinne unboxaukseen. Eli tämä kamera, mikä tuli hankittua. Panasonic Lumix S52. Tästä tuli hirveä määrä arvosteluja tuossa tammikuussa. Ja vaikutti todella hyvältä. Mä oon pitkään katsonut sitä Mark I:stä. Tästä kamerasta, mutta siinä vähän epäilytti se autofokuksen nopeus, tarkkuus. Ja tähän tuli uusi tämmöinen Face Detect autofokus, mikä vaikuttaa todella hyvältä, mitä mä oon nähnyt aiempia videoita. Niin tämä oli selkeä valinta, että tämän mä haluan. Löytyy latureita, USB-C-latausjohto, kaulapanta, akku ja itse kamera. Eli tässä tämä on nyt livenä ja vaikuttaa kyllä fyysisesti näin todella tämmöiseltä laadukkaalta, jämäkältä, ammattimaiselta kotelolta. Pitäisi olla tosiaan roiske ja vesitiivis. Löytyy myös aktiivijäähytys, eli vaikka kuvaisi pitempää 4K-videota, niin se onnistuu, ei tarvitse pelätä ylikuumenemista, mikä ilmeisesti nykyään monilla videolla tai videokameralla on ongelma. Eli ei pystytä pitkiä pätkiä vetämään korkearesoluutiosta videota korkealla bitrateillä. Sitten muutenkin hyvä hybridikamera-ominaisuudet, löytyy tarkka EVF valokuvausta varten, löytyy tarkka flipscreeni, pystyy myös vlogata
mikä on tärkeä mulle itselle, kun mä teen videoita, näitä YouTube-videoita. Ei tarvitse erillistä monitoria kuvaamista varten. Ja perusominaisuus, että se pitäisi olla hyvät. Pitäisi olla yksi markkinoiden parhaista IPIXistä, eli kuvavakaajista. Löytyy full-frame-sensori. Ja hidastuksia taisi pystyä full-framina vetämään 180 freimiä, ainakin 120 freimiä, mutta muistaakseni myös 180 freimiä. Ja sitten 4K60 kropattuna. Eli pystyy tekemään hidastettua videota todella kivasti. Ja mä en nyt mene sen tarkemmin näihin spekseihin. Mä teen tästä videon, kun mä oon vähän oppinut tähän, tutustunut tähän, mitä mä oon mieltä tästä kamerasta. Nyt tää oli vaan tämmönen pikainen, että mitä on kanavalle tulossa, eli on panostettu uuteen kameralaitteistoon. Muita, mitä tuli samalla ostettua, niin vähän lisää linssejä. Eli tää oli kittipaketti. Tää tuli tällä Lumixin omalla 20-60 millisellä zoomilla. Eli tämmönen passelin kokoinen peruszoomi yleiskäyttöön. Ja sitten tulee otettua myös toinen linssi. Eli tämmöinen 50mm 1.8 aukolla oleva prime-linssi. Ja saa pikkusen enemmän valoa kennolle. Parempi kuvata hämärässä. Saa paremmin bokehia, taustaa sumennettua sitten valokuvauskäytössä. Mä luulen, että mä pääsen näillä aika hyvin liikkeelle. Lisäksi tuli hankittua Viltroxilta DGL eli L-mountille sopiva loittorengaspaketti. Mä pääsen tällä tekemään makrokuvausta noilla linsseillä. Aivan samaten mä oon tehnyt tuolla Canonilla aikanaan. Mulla ei ollut erikseen makrolinssejä, vaan mä oon käyttänyt loittorenkaita. Niin päästään näillä tsekkaamaan, miten se toimii. Jossain vaiheessa saatan hankkia vielä Sigmalta. Löytyy 105 milli todella pätevä oloinen makrolinssi tälle Panasonicin kameralle. Ehkä mä hankin sen, mutta tällä päästään nyt alussa alkuun. Ja tämmönen kamerapaketti tuli hankittua. Toivottavasti se näkyy parempana kuvanlaatuna videoissa, valokuvissa tulevaisuudessa. Menee varmasti aikaa, että opin tämän kameran saloihin ja ominaisuuksiin, mutta itse ainakin on todella innostunut, mitä tämä kamera tuo, minkälainen tämä on ominaisuuksiltaan. Eli pääsee kehittämään omia taitoja. Ja jos tykkää tämmöisestä videosta, paina tykkää-nappia. Mä tuun tästä kamerasta tekemään esittelyn myöhemmin, mitä mä oon tästä mieltä, kun mä tähän tutustun, miten tämä toimii YouTube-käytössä tämmöiselle sisällön tuottajalle. Eli ei kummempia. Palataan seuraavilla videoilla.